Metro-FM:n aamussa kello on 9.07 ja aamushow vieras on paikan päällä Jimmy Konstantinen. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tää on todella erikoinen ohjelma, nimittäin mulle on annettu tämmönen valtava valtaistuin, millä mä saan istua ja DJ:tää vaan seisoo. Niin, mikä juttu? Mikä juttu? Onko teillä aina tälleen tää? On. Mä tuun tänne uudestaan. Tää on ihan mahtavaa. Meillä on itse asiassa sohvatuoli, missä nyt istut, niin varmaan ymmärrät sen värin, koska J. Karjalainen toi aikoinaan Marjaniemestä ton tuoli. Oikein. Sä voit nyt kertoa, minkä värin se on. Niin. Se on punainen. Niin. Meinaa sitä veristä miestä. Sä nyt sitten sanoa, että mä yritin, että se olisi ollut hauska semmoinen, että jini hiipa. Ei se, ei se. No kun ei se avautunut. Mä kattelin ihmisen ilmeitä vaan täällä. Niin. Joitain asioita ei kannata sanoa ääneen. No se on totta, niin kuin äsken suolattiin. Hei, mitä tota, sulla on hirveästi haipakkaalla, jos mietitään pelkästään, että tässä on tää Euroviisukarsinta, sit sun oma lätty tulee tossa helmikuussa, helmikuun ekalla vai tokalla viikolla, kun se sieltä tulee. Joo. Ja sit sä teet muille vielä biisejä tässä kaikessa niin, no, sekoilussa. Niin... Jos ollaan ihan rehellisiä, niin mä oon miettinyt, että miten mä kerkiin tekee tätä kaikkea. Onko sun niin kuin... kelloa ranteessa? Ei. No, ei. Mulla on tatuointi. siinä on yksi kelloaika vaan. Koko aika sama aika. Tässä on biisintekoaika taas. Niin. Joo, siis kyllä täytyy sanoa, että esimerkiksi viime yönä niin mä heräsin keskellä yötä kylmää, ehkä kuumaa ja kylmä hien sekaiseen olotilaan ja mietin, että miten mä ikinä kerkin esimerkiksi tänään tekemään kaiken, mitä mun pitää tehdä. Mutta sitten täytyy kyllä sanoa, että ihan oikeasti heti kun tuli niin kun tänne ja alettiin juttelemaan ja alkoi nauramaan, niin se yhtäkkiä, että kun se nostaa endorfiineja ja kaikki, niin tuli heti sellainen olo, että kyllä jaksaa taas tehdä kaikkea. Mutta toi taksimatka pakilasi tähän, niin ihan snadisti, siis mä vein esimerkiksi mä vein mun levyn masterointiin Chartmakersille. Svante tuli ulos ottamaan mun muistitikun, missä se levy on. Ja niin kuin tiedät sä, pimeetä ja taksikuski silleen töyttä, että tuut sä sieltä, että tulee autoja takaa. Ja sit niin kuin silleen, niin kyllä välillä meinaa tulla sellainen niin kuin olo, että aika loppuu ihmiset. Tiedätkö sen jutun, mitä tavallaan niin kuin muusikko sanoo, kun se tulee kotiin, ja jos sillä on lapsia, niin lapsille. Että isi haisee nyt vähän musiikille. Niin teillä voisi olla kyllä se sama, että sanotte, että isi haisee nyt vähän radiolle. Tiedätkö siis silleen? Se olisi ihan mahtavaa. Isi haisee nyt vähän yön lähetykselle. Nimenomaan! Toi on vielä parempi. Meillä on yleensä semmoinen äänimerkki, mikä kertoo, että nyt loppuu. Menkää eteenpäin.